Polve!
jää alle. Voimaa ampeeni! Koko ajan niin saa. Rintavaa. Työntöpaikkoja. Hyvä kolmi oli! Ja sit käännetään! Noi, hyvä! Käännä sitä sinne köyhyyn. Joo, töitä! Pitää tehdä töitä. Jos sinne kummaa. Tommi, nyt töitä. Hyvä! Riaksaa teet, kolme jäljellä. Heti kun tulee paikka, niin kolme. Se raula. Yhteen jalka, yhteen jalka. Tulee vielä Felixen. Mä tulee kerran vielä. Se on siinä.
Nykkäsit sillä... Nostas se! Nostas se! Hyvä! Sama positio kestää. Nyt Felix, Tommi. Sama positio.
Vahva paino, hyvä positio. Tää heti päästään. Olli nää. Hyvä kohdassa. Tarkkana sanottuja arvoa. Anna ihan kauan. Anna olkapäällä se päästä. No niin. Hyvä. Noin. Thank you.